Ok. Aha. Ok, ma näen sen. Smoke's down. Aha. Launching smoke. Se on ärsyttävää, jos yrittää ampua päähän ja sit näkyy ykköä. Launching smoke. Last player standing. Tää vaan smoke sitten se pois, mutta ehkä se tietää missä se on se spike. Hauskan näköinen toisen. Miksi se sykkii tolle? Näyttää vähän ällöltä. Joo. Tulee. Hienosti scrimmi. Hienosti. Osukaan se kertaakaan. Ei varmaan. Mitä Himpula sä tahdot? Mitä? Mitä sä tahdot? Eikö vappua nyt sulle oli, se oli joku gold-pelaaja, mutta sillä oli yli 40% headshot percentage. Mikä on semmonen mitä on jollain radianteja. Jep. Just. Noi. Eikö se ole? Ei vaan pelaa ränkkiä hirveesti. Jos on noin hyvä, niin kannattaa varmaan pelaa. Mä laitan tuhnun. Boksin takaa kaksi tyyppi. Joru tulee takaa. Entil Marsali ovel. Kotteli. Voisko se laittaa taas tohon sen smokeen? Now we're cooking. Se on meidän oma smoke. Miks se smokkas meidän oma eetteri? En mä vittu ymmärrä. Tekee ihan koko ajan. Cypher, thanks for setting your stuff up. It's super useful. On niinku smokkas niille. Joo. Toi joku double agent. Se onkin se true double agent, se joka keko. Mulla ei oo enää boombotteja tää kertaa. Mä teen granilla 50 damagea. Racing, I guess. Mennäänkö sit midistä vai mistä mennään? Oho! Oho! Jaa, mä muuten ton. Nyt on nopea muuten. Chetti oppaa midissä, sit joku race tulee. Se on 3 max al. Hei, perun täs. Jätti kuollu. Chamber kuollu. One enemy remaining. My planet. Ipersä. Right here. Take this. Watch out. Pääse tulee, mä katon sen. Se feikki teleporttas meidän spawni ehkä. Tai tosi teleporttas, mä en tiedä. Tosi teleportti sinne. Oo, täällä on huskini. Onko näitä? Okay, they tried. Now it's our turn. Tää on skini, joka puhuu. Puhuu. Kuva skini. Sitten jos väriä se eri lailla, niin sit siinä on miehen ääni tai naisen ääni. Se sanoo oikeasti. Eri asioita. Joo, se sanoo eri asioita riippuen minkä värinen skini. Ai sit jos se on mies, niin se sanoo, yes, pussy. Joo. I guess. Jalla. Lethal force authorized. Who's next? Vittu. Chetti Marshall vai? Joo, ja Reisillä Marshall tai nyt oppi. Siin takaa jo. En tiedä mihin vittuu tuo Rebesto Joro. Siis se vaan niinku näkyy tossa sitten. Taka. Siinä nää.
Tää on clutch master. Smoke's down. Tää se guardian hyvittä. Mä ihan lurkkaile kun noin rota toimii vitusti meidän perseeseen. They will scurry. And then they will die. Go, go, go! Gotta go! Se on sit vaan pakko. Tarvitsä aseen? Toastin. Joo. Can I get a drop? Thanks. Jee, hieno. Ne reisseli paikas, missä. Let me show you how the boss does it. Normisti ei oo mitään. Let me show how you the boss does it. Tää tässä Ai vittu. 105 jättiin, se on siellä ydis. Se olikin huijari. Someone is A. Se ajattelee vaan tuo. Joo. Nyt ei vittu sit tuu yhtään vittu rotatoi tää. Slammer. Se lähti vittuun. Ai japadabadu. Mulla on puhuva pillu. Jaa. Okei. Okay. Continue. Se puhuu myös joku saa tappoi. Grenade! This one! Thank you for your service. Mikä? Oho! We're ready. Mitä? Oi, laserpin. Robomies. Tai nainen. Robsukka. You're fighting signs. Joo, täällä on tää skin, tää valkoinen, niin tässä on nainen. Chamberil ei ulti, mutta oppirahat. Ai vittu perse, jetti tulee, se kuoli. Never mind. Mä menen towerin. Reissi tulee meidän spawnista. Ah, tässä siellä on. Siellä. Mä en tiedä, että chamber oli täällä. Joo. Mä olin just sanomassa, mutta mä en saanut sitä musuusta ulos. Sen takia mä ylisin täällä jotain. Sieltä sieltä shortista. Sen verran. Last player standing. Kattokaa laserpusii! Hullu. Näytä se robotti! Robo. Kill them before they kill us. Welcome to the protocol platform. I'm out of here. Laserpusii. Fuck! Piti käydä hakemaan ruokaa. Voi kikker. Vappu voi tuoda. Mä luulen, että sekin on pelissä. Mä jään tähän vähäksi aikaa. Mä käyn hakemaan nopea ruokaa. Mä tulin sitten. Pelataanko me sit hitaasti? Let's get the advantage. Jäädään vaan tänne vittu. Kaikki jäi tänne vittu tykkiin. Midi sietti. Telemetry saved. I have retrieved the spike. Mitä vittua? Spike down, attacker spawn. Vitu Phantom, kun ne kuolle yhdessä päähän. En peruuttanutkaan. Dispatched.
toistin, että vasen. Nyt tyyppi reissuisi. Paniikki iskee. Ei siinä vasen. Ei siinä vasen. Mennä. Se ei vasen. Se on nyt sun takana. Nyt sun takana. You will not kill my allies! Ruusula aina kestää niin hemmelistä. Herra! 30 seconds left. Last player standing. Oh. Jep, se ei heistä tulla. Maybe FF. Remember to talk to each other out there. If we communicate, we win. Tarviiks sä toistin aseen? Joo. Mä voin nostaa sen näin. Mä oon aika kauan. Who's next? Fire in the hole! Holy smoke! Hello. Wow, my eyes are dull. Chamberi tuli just silloin se ampui mua neljä kertaa. Reisha. Ehkä jotain reissistä. We will reveal their secrets. Oh. Jalla. Jätti tulee. Enemy spotted C. Jätti tulee taakse. Mä kuulin kun se... Kiitti tästä tunnista. Oho, sori. Spike down, C. I got spike. Mitä toi märkä läntti on? Fake teleport. Launching smoke. Et enää pääse selle. Smokka meidän oma entry taas. Talla. Reloading. Thirty seconds left. Where is Ildenorm hiding? I'm out of here. Smoke's down. Go, go, go. Ten seconds left. I'm out of here. They follow my wire. Here we go. Stim beacon here. Vittu! Right here. Tää on spawnis, meidän spawnis tulee. Missi joru. Last player standing. One enemy remaining. Ei se heinä. Moro läpi! Juokse! Oh.
sinne. Looks like the old dog still got some bite. Sinne kuoli. Ei kannata mennä sinne, mistä toi saatana. Minne päin toi mennä, kun sieltä ei oikeesti pääse saiti, kun joutuu ite pussaa niinku smokea. Okei. Okay. Vittu, kun se ylettää tästä midisnää joka suunta. Ai, onks nyt oppailu ton pommin kanssa? Tästä. You want to play? Let's play! Spike down mid! Jaa, no. Coming through! I got... Sitten tänne. Vittu, mä oon jumis tää ihmiskuntaa. Mä tän nyt. Mä menin just vasemmalle silloin, kun säkin menit. Reisset. Osu mua ilmasta päähän. Selvä. Hyvä toaster. Fuck! Player standing. Ihan. Hyvä Jurusu, tulee. Hyvä, wow. Voi, kaikilla oli tuhnutukset. Niin oli, ne tuhnupyllyt. Kalliit tuhnut, kun on tuubit. Kaikkihan tuubassa. Sinä tuubat. Netillä on oppi. Jorulla on oppi rahat. Can I get a drop? Älkää. Ei kellään rahaa. No worries. Minnes me mennään? Mennään tänne midiin. Ne vallas A:n muutenkin. Olis kun niillä ne opit, niin tonne C:hen. Okei, voi mennä. Enemy B. Oi, mä tein siihen jotain damaa. Enemy spotted C. Oh, mitä? Spike down! Kunnon hidastus. Ai vittu, viimeinen kierros, mulla ei rahaa ostaa mitään. Tää tuntuu siltä, että 5-6. No ei todellakaan, nyt on ollaan häviöllä joku satan ollu. Heiksi on rakas. Miks sä huudat mulle? Tässä me tehdään. I need this. Tää vittuu mä voin ees tehdä. Together. Muuta ku... Oon jollekin teille rahat. My brother in Christ. Onks se ketä? Aina sieltä smokkas me on. Vittu. Taas. Me laistaa niitä vittuja advanced. Tuohon mun kameran. Eli joku saattaa tulla. Tulla. Nyt juoksen tästä ulttaan tohon ja sit... Varmaan kuolen. Miks se? Okay. B näyttävä tyhjä, kaikki on siellä A. Sokeet, mä vaan räppäsin vittu kaikki, oli vaan sokeet. Vittu. Voi joku pylly. Switching sides. Block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move. Once they're blind, we move. Meillä on kakaossa. Ei oo, no vittu. Miksaaks sä sitä?
Vittu. Ne oli kakkaa. Juu. Lopeta. Noin. sä et tuu ikinä unohtaa tää. Haluatko jäädä tähän? Mä voin mennä tänne. Juoksutossut vaan. Vilkkuu. Jisi korvissa. Ok, jetti on midissä, yrittää hyödyntää. Tää on ei ollut ketään. Launching smoke. Grenade! Takajoru. Last player standing. Oi, vittu. Spike tippu mä olin just tuossa ottaa sen joruun kans, mut sit vittu. Saake kurkka. No one beats my firepower. I got this. I'm saving. Oliko se joku teistä, joka yritti surrenderaa? Ei. Ei. Toi primpsu ei vaan kestä, että noi johtaa kolme. Oh my god. Taas jos jengi on. Jets grounded! Avoid the edit. Camera taken out. Tulossa ollaan! Kuin viimeistä päivää. Joo, ruosit sait. Spike planted. Aha. Otaaks 2 HP? Last player standing. One enemy remaining. No, mä sain sen toisen. Mä en osunut siihen. Voi kikkeli. I'll teach them to respect their elders. Tarvitse toastiin aseen. Kyllä. Can I get a drop? Thanks. Kyllä Brimmi on kyllä niin tommonen jenkkiarmeija poika. Onko se jenki? On se. America. Voi vittu, silläkin oppi. Iii, täällä on joru. Aaaa! Oli round 3. Sori. Taas ääni on alavitusta. Flash! Siellä, mä en kuulukaan mua. Aalla ja ainakin joku. Me alle. Spike planted. Lage vallitos. Last player standing. Oho. Ja ne kuulisut. Nopeesti aalle, mut ei sittenkään noin nopee. Kun taas mennä heveniin. Tulee sun perseeseen. One enemy remaining. Tulee sun perseeseen. Drink some water, reload your mags and let's get back out there. Sit keko kääntyi heti. Varmaan juoksi tuolta niinku jostain side en mä tietysti ole. Kuuluu jotain ääniä. Kuole. Oi vittu joku pelasti mut kiitos. Kiitos Ruusu. Ole hyvä. No,
Joo, mä tuun alle. Joudun puolelle. Jettiä se on. Tapaan päin vittua. Ok. Nice. Mitä vittua niitä spike on tuolla? Paunissa. Ilmeisesti. Tää menee aina tällaiseen kukuuniin. Spike planted. Enemy down. One enemy remaining. They're usually distracted once I reveal them. Make sure to take advantage. No! Ei oo kyllä rahaa pyssykään. No ei, jos mä tein vaan. No uulati. Mulki, mä unohan käydä. Ei voi käydä. Varsinkin niinku joku tämmösen, joku tämmönen midi. Let's go! Tarvitaanko semmoseen niinku short distance, koska muuten ne väistää se. Who's next? Me aina alle. Joru kävi täällä. Vittu, miksi mä oon näin hidas ampuu? Joru on siellä. Fuck. Mämmi mammi. Spike planted. Mä tiedän, että siinä olisi ollut kaksi, mäkin olisin huultanut. Foolish. Tota oli nolo. No. Se oli nolo silleen, enemmän nolo se oli. Saas mä ottaa se osa. Joku tulee midistä. Match point. Eikö se kuolla? Haluatko se kuolla se? Mulla mä lähden uuttaa. Joo. Niin suuri tää vaan. It suck my nuts. Thanks. In the middle of sucking my nuts. Middle of shaking my nuts. Mitä? Ei mitään. I need to blow something up. It sucking my nuts. Hyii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 
Aha, Joru on tuolla C-llä tuo opinkaa. Mitä tulee vittu tänne? Mä. Spike down, C. Vittu 126. Mä en katso yhtään. Ruusu ei tiedä. Ota oppi, ota oppi. Ei sitten. Missä se oli? Ei siinä ollut yhtä oppi. Varmaan paha. Saat kyllä opin näköjään saanut. Mä oon kuolleet. Oppi, pipa, puppi. Pipa, pupa. Mä en riittänyt just. Yrtsikä. Nyt mulla on aikamoinen pyssypassu. Varo midi sitä jettiä. Aalle jetti. Jetti on aalla silloin Phantom. Jetti on jotain. Ai no vittu se kiersi mun selän taakse. Ok. Joru on siellä. Launching smoke! Tää vaan antoi siellä smokeit. Tuulet smokeit. Spike planted. Last player standing. Mm-hmm.
Aikoinko sitä jäädä tähän? Attackers win. Seuraava oma toinen kaveri. Smokes niitä. Jep. Se smokes niille. Sit se vittu smokeas vittu saatan niinku saajille. Jos sillä jorro olisi ollut pommi, se olisi päässyt niinku smokeen plänttää. Niinku mitä vittua? Jep. Oho, mä sain taas afkivaroituksen. Anteeks Valorant, mä oon ollut paha jo syönyt ruokaa. Tää on ihan liian kakkaa. Joo, täällä ei ruokaa syödä. Ei, ilmeisesti ei. Hei, mä sain uuden